No niin, tänään luvassa Motokeita on 25-vuotis synttärit ja meikäläinen lähti kattoon, että minkälaista hommaa. Kuulemma stunttishouta pyörällä, prätkällä tossa pihassa ja vähän jonkinlaista koa-ajoa, spessupyöriä. Ja luvassa Heikurin kanssa vähän alamäkeä. Käydään tutustumaan sen Pispalan Harjulla, että pysynkö mä ollenkaan tommosen ammattilaisen perässä. Mennä katsomaan. Never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand. G.O.D. made me this cold, and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time, but the TV ain't coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. Motokeita on 25-vuotis tapahtuma, tarjosi kyllä kaiken näköistä kivaa. Pääsin jopa roikkuun siinä Ville Huikurin kanssa kilpaa, ja täytyy sanoa, että näin niin kuin ammattiurheilijalle en hävinnyt kuin 0.5 minuuttia. Ja mielestäni se on aika vähän. Itse pääsin siihen 1.5 minuuttia ja Huikuri sitten pikkusen yli 2 minuutin, mutta joku taisi vetää siellä yli 3 minuutin pohjia, eli pikkusen on vielä reenattavaa siihen hommaan. Yes, täällä ollaan keskellä Pispalan Harjua Motokeitaan päivätapahtumassa, ja meillä on tänään antamassa vähän polkuneuvoa Ville Huikuri, huikea kaveri. Näyttää vähän, että miten nämä pitäisi mennä nämä. Mä et lähdetään katsoa, että pysyykö mies ollenkaan perässä vai mitä tästä tulee. Siellä ylähyllyssä.